Se on, se on niin vittu lyhkänen. Älä enää. Laita pois päät vaan. Laita pois päät. Okei, se sammukin jo suoraan. Mennään nyt. No joo, kattoo näitä. Mitä vittua, tähän pystytään ketjulyömään tohon metalliin, tohon. Ei ne äsken noin löysät ollut. Ai näin löysät. Mitä kiristetään kuulemma noilla? Niin kiristetään. Pitäisikö se nyt kiristää? Siis tätä mun mielestä avataan ja sit tästä vedetään taaksepäin. Okei, no tää nyt on tämmönen paska tää. Joo, täällä on hieno ilmansuoritinkin, tämmönen mikä lähtee irti kädellä. No, mä katson nyt nää osat, mitä mä tilaan heti. Reikä, tosta puuttuu toi keskipassa. Ja toikin on tommonen paska. Se pitää tänään tilata se poljin. Tommonen Samoin kuin joku. maskit. No maskit ei välttämättä poljin. Tosta niin. Takavilkut.